Mikä saa sinut hymyilemään? Usein hymy syntyy onnesta, ilosta tai innostuksesta. Ja joskus hymyn huulille tuo onnistuminen tai tunne siitä, että yksinkertaisesti menee hyvin. Työelämässä hymy kertoo hyvinvoinnista ja motivaatiosta. Uskomme, että kestävä liiketoiminta perustuu tyytyväisiin ja hyvinvoiviin työntekijöihin. Jo vuodesta 1969 olemme suunnitelleet modulaarisia työpisteitä, jotka saavat asiakkaamme ympäri maailman hymyilemään nyt ja tulevaisuudessa. Turussa ja Jyväskylässä sijaitsevien tehtaidemme ansiosta olemme valmiita toimittamaan myös räätälöityjä ratkaisuja asiakkaillemme. Meillä on laaja ymmärrys teollisuusympäristöistä ja vankka osaaminen ergonomia, ESD ja Lean-asioissa. Työpisteitä me kutsutaan markkinoiden modulaarisimmiksi, koska ne mukautuvat yksilöiden ja yritysten tarpeisiin laajimman varusteluosavalikoimansa ansiosta. Takaamme, että näillä fiksuilla ratkaisuilla pääset vähän helpommalla. Trestonin laadukkaita ja kestäviä työpisteitä on helppo muokata ja sopeuttaa uusiin työtapoihin yrityksen kehittyessä. Työpisteemme on tehty niin kestäviksi, että ne todistetusti siirtyvät sukupolvelta toiselle. Tavoitteenamme on tarjota tulevaisuudessa täysin hiilineutraali työpiste. Jotta voimme jättää jälkeemme hymyilevän maapallon, kannustamme sinua ajattelemaan tulevaisuutta ja valitsemaan vihreämmin. Hymy kertoo meille niin ihmisten, yritysten kuin planeetankin hyvinvoinnista, ja siksi se on meille niin tärkeää. Workspaces for happier workfaces. Tyytyväisen työntekijän työpisteet. Treston.